Me tehdään ainoastaan vaikeita asioita. Niin vaikeita, että meidän kilpailijat ei pysty niihin asioihin. Ja toisaalta meillä täytyy niissä asioissa olla jopa parempia kuin meidän asiakkaat. Ja tämän niin kuin tason saavuttaminen, me ollaan se tietyllä tavalla saavutettu ja me eletään siinä tilanteessa tällä hetkellä, mutta että sen pitäminen, niin se vaatii meiltä todella kovaa työtä ja meillä täytyy olla innokkaita, että me pystytään se pitämään. Jos se status pysyy, niin silloin se kasvu tulee sieltä. Joulukuun 18. päivä sanoi itseni instrumentaariumista ihan hyvässä hengessä irti ja ensimmäinen päivä tammikuuta, joka oli sunnuntaipäivä, uuden vuoden päivä, niin kävin viemässä omat kamat Oulun keskustaan nahkatehtaalle, vanhalle nahkatehtaalle, Åströmin taloon ja sieltä innokas lähti. Meillä oli ajatus, että me tullaan tähän medical-toimialaan tämmöiseksi suunnittelutaloksi, pieneksi insinööritoimistoksi ja lähdetään suunnittelemaan erilaisia vemppaimia tämän toimialan yrityksille. Ja ensimmäinen tämmöinen itu tästä oli instrumentaariumilta tullut idea tämmöisestä palovamman potilaan kehon lämmittimestä ja sitten toinen oli tämmöinen sähköleikkausveitsilaite, josta he sanovat, että tämmöinen pitäisi saada, mutta heillä itsellä ei ollut resursseja lähteä niitä kehittämään. Ja nämä oli semmoisia meidän business planissa, liiketoimintasuunnitelmassa silloin ensimmäiset tuotteet ja tuoteaihiot, joihin me lähdettiin panostamaan ja hakemaan rahoitusta. Ja se oli haasteellinen tilanne. Olin käynyt silloin jo instru-aikana tämmöisiä liikkeen johtoon liittyviä koulutuksia, joissa oli käsitelty myös rahoitusasioita ja aivan ensimmäinen rahoitus haettiin Finveralta. Se oli pieni käyttöpääomalaina ja nimenomaan tähän palovamman potilaan keholämmitin tuotteeseen liittyen. Siellä oli varsin lyhyt tämä suunnittelujakso ja sitten hyvin nopealla rykäisyllä piti saada iso määrä tuotteita asiakkaan toimituksen Venäjälle. Ja me tällä Finveran käyttöpääomarahoituksella pystyttiin sitten polkaisee homma liikkeelle ja tietysti yhtiössä oli sijoitettuja pääomia jonkun verran, jotka kanssa auttavat siihen tilanteeseen. Suunnitteluinsinöörejä tässä talossa on tällä hetkellä 30, joka on varsin iso suunnitteluosasto. Ja sitten valmistustoiminnoissa meillä on 110 henkilöä ja sitten muutoin meillä organisaatio on hyvin ohut, että sitten tämmöistä hallintoa tai myyntiä ja markkinointia, niin sitä on todella vähän. Helsingin tehtaalla innokas valmistaa MEG-laitteita. Se on magnetoenkefalograafi Elektalle, joka on meidän suurin asiakkaamme, ja käytännössä laitetta käytetään aivojen magneettisten ilmiöiden mittaamiseen magneettikenttien avulla. Sitä käytetään toisaalta tutkimuslaitoksissa, toisaalta sairaaloissa, silloin kun aivoleikkauksia tehdään ja tutkitaan, että mistä voi leikata ja mistä ei voi leikata. Laitteena tämä on suomalaista high-techia parhaimmillaan. Sen juuret ovat teknillisen korkeakoulun kylmälaboratoriosta, joka aikanaan oli tunnettu kylmyyden maailmanennätyksistä. Ja heidän lääkäriryhmänsä on kehittänyt tämmöisen laitteen, jolla sit voidaan tehdä aivojen perustutkimusta ja myös sitten tämmöistä kliinistä tutkimusta. Tämä on varmaan vaativin, oikeastaan kahdessakin mielessä, tämä on tuotteena erittäin vaativa. Ja toisaalta tämä tehdään alusta loppuun innokkaalla. Kun se meillä valmistuu, niin sen jälkeen se lähtee Elektan asiakkaalle maailmalle. Japaniin, USAhan, Eurooppaan, niitä on mennyt hyvin ympäri maailmaa.
Ja mulla on toinen juttu, joka nivoutuu aika pitkälle tähän innokkaan historiaan, on musiikki ja musiikin harrastaminen. Ja se on semmoinen harrastus, joka vie ajatukset täysin pois tästä päivittäisestä pyörityksestä ja arjesta. Minun veli, joka on tässä tällä innokkaalla ollut myös töissä 90-luvulta saakka, niin me on harrastettu sitä yhdessä hänen kanssaan. Ja meillä on tämmöinen Wonder Brothers-niminen juttu, joka vaihtaa vähän muotoaan ajan myötä. Että se oli alussa tämmöinen kahden kitaran instrumentaali juttu, ja tänä päivänä se on tämmöinen vähän bluesahtava bändi. Ja siinä on ollut monta muotoa välillä. Useita hankkeita, joihin rahaa palaa ennen kuin sitä tulee. Ja näissä tapauksissa totta kai Finveran rahoitus on, ja Finveran rahoituselementit ovat elintärkeitä. Ja niin kuin Suomeen tarvitaan kasvuyrityksiä, suomalaisia kasvuyrityksiä, siinä Finveran rooli on erittäin, erittäin tärkeä. Me puhutaan, että me ajetaan 50 lasissa vuoteen 2013. Me on tehty tämmöinen hyvin yksinkertainen niin kuin pieni sanaleikki tästä, ja se tarkoittaa sitä, että me tavoitellaan 50 miljoonaa liikevaihtoa 2013 tilikauteen mennessä. Tästä meillä on sitten tämmöinen sisäpiirivitsi, että 1,50 silloin on varmaa, että minä täytän 50, mutta se toinen on sitten vähän hakusassa, mutta me pyritään siihen. Katsotaan onnistuuko. Ja silloin meillä pitäisi olla noin 300 innokasta täällä töissä. Siinä se on. Hyvä teema.